Haveiletko tyylikkäistä merkkifarkuista? Toivoisitko, että kaikki housusi olisivat yhtä mukavat ja pehmeät kuin lempileggingsisi? Slim and Lift, maailman parhaiden muotoilevien alusasujen valmistaja, on kehittänyt farkut, jotka ovat sekä tyylikkäät että mukavat. Tässä ovat Keres Jeans-farkut, joissa yhdistyvät merkkifarkkujen tyylikkyys, leggingsien mukavuus ja pehmeys ja muotoilevien asujen hyödyt. Kaikki tämä yhdessä vaatteessa. Tämä on mullistavin muotivaate sitten farkkujen keksimisen. Pukeudu muodikkaasti ja mukavasti. Liiku vapaasti ja tunne olosi hoikaksi, tyylikkääksi ja seksikkääksi. Vaikka ne näyttävät tavallisilta farkuilta, ne ovat itse asiassa superpehmeät ja joustavat housut, jotka tuntuvat legginsseiltä. Mutta toisin kuin tavalliset legginssit ja farkkulegginssit, jotka paljastavat kaikki poimut ja muhkurat, Keres Jeans farkut hoikentavat vartaloa ja tekevät siluetista sileän ja solakan. Niiden salaisuus on kehittynyt Slim Flex-teknologia, jonka ansiosta kangas myötäilee täydellisesti vartaloa kuin toinen iho. Se muotoilee ja kiinteyttää niin, että vartalo näyttää solakalta ja timmiltä. Kolmiulotteinen denim-painatus tekee housuista aitojen merkkifarkkujen näköiset. Housut sopivat niin arkeen kuin juhlaankin, niin korkkareiden kuin tavallisten kenkienkin kanssa. Voit lähteä niillä rentona ostoksille, tyylikkäänä töihin ja hienona juhlimaan. Ne ovat aina yhtä pehmeät ja mukavat. Yksinkertaista, muodikasta ja tyylikästä. I could not believe how incredibly comfortable when I slipped these jeans on. I felt like I was almost wearing pajamas that I could actually leave my house in and not be embarrassed. I love them. They make you look slimmer. You know, there's nothing sticking out with pockets or anything like that. So it's just one fell swoop of sexiness. As soon as I put my Keres jeans on, I feel like a million bucks. Keres jeans farkut sopivat kaikille vartalotyypeille, lyhyille ja pitkille, hoikille ja pluskokoisille, kaikenikäisille. Niissä ei ole epämukavia nappeja eikä vetoketjuja. Ne peittävät poimut, muhkurat ja selluliitit ja myös pikkuhousujen rajat. Muotoja muokkaava vyötärönauha on korkeampi ja leveämpi kuin tavallisissa farkuissa, joten se hoikentaa vatsaa ja peittää jenkkakahvat, mutta ei silti purista. Kankaaseen ommelut kompressiovyöhykkeet kohottavat takapuolta ja hoikentavat lantiota ja reisiä. Vartalosi näyttää muodokkaalta ja jalkasi pidemmiltä. Tunnet olosi solakaksi ja seksikkääksi. Tavalliset farkut tuntuvat raskailta ja epämukavilta, ja niiden napit painavat ikävästi ihoa. Mutta Slim Flex -kangas on niin kevyttä ja pehmeää, että housuja ei edes huomaa. Jos ne ovat näin kevyet, kun ne eivät ole päälläsi, ajattele, miten kevyiltä ja mukavilta ne sitten päälläsi tuntuvat. Vuorikangas on ihanan pehmeää, ja painetut valennapit ja taskut eivät lisää housujen painoa. Farkut ovat niin mukavat, että haluat taatusti käyttää niitä joka päivä. They're slimming and they feel so comfortable. It feels like I don't even have anything on. When I wear my Keres jeans, there is no poking, no jabbing, no zipper, no button to worry about. The Keres jeans are super fashionable too. It actually looks like I have pockets, but I don't. And I don't have that annoying button that digs into you when you sit down. It's just all smooth and comfortable. Tällaisia superpehmeitä housuja sinä olet odottanut. Tämä todellinen muotisensaatio uudistaa koko vaatevarastosi.